Eli me vietetään tänään Tapanin päivää, joka on toinen joulupäivä sekä Stefanuksen muistopäivä. Stefanus oli ensimmäinen kristitty marttyyri, eli uskonsa tähden surmattu. Hän antoi ikään kuin kasvot sellaiselle asialle, jonka olemassaolo saa meidät länsimaiset ihmiset epämukavuusalueelle. Vaikka usko ja uskonnon harjoittaminen on meille ollut aina vapaata, niin monissa maissa kristityt ovat olleet ja ovat edelleen todella vainottuja. Ja kun me tarkastellaan tätä asiaa tätä päivää ajatellen, niin kyllähän mekin huomataan se, että me ei saada enää elää täysin sananvapauden keskellä. Jumalan sanaa ja sen arvovaltaa on jo pidemmän aikaa revitty alas monin eri tavoin. Meidän lapsemme eivät enää saa kuulla välttämättä rakastavasta Jumalasta niin kuin aikaisemmin. Se on lähestulkoon vanhempien tai seurakuntien tehtävä. Ja jos lapsella ei ole seurakuntayhteyttä millään tasolla, eikä kristillisiä arvoja omaavia läheisiä, niin he eivät enää kuule sanomaa rakastavasta Jumalasta. Ihan perinteiset joulujuhlat, kristilliset joulujuhlat on vain muisto lähestulkoon jokaisella paikkakunnalla meidän maassamme. Yhä useammalta lapselta on estetty uskontotunneille osallistuminen, ja se on lisääntymässä määrin, kun tulee uusia oppilaita, ekaluokkalaisia kouluun, niin heiltä on evätty mahdollisuus osallistua uskontotunneille. Samaan aikaan muualla maailmassa on paljon kristittyjä, jotka elävät jo maan alla niin sanotusti, ja siitä huolimatta Jeesuksen seuraajien määrä kasvaa heidän keskellään. Se on jotenkin käsittämätöntä, kun me ajatellaan, että meillä tulisi olla vapaus ja mitä me nähdään ja mitä tapahtuu siellä, kun ollaankin suljettujen ovien takana. Se on myös erikoista, että me juhlittiin juuri iloiten Jeesuksen syntymää ja kuitenkin tänään, toisena joulupäivänä, vietämme marttyyrien muistopäivää, joille Stefanus antoi kasvonsa. Harva edes miettii tänä päivänä, että minkä takia Tapanin päivää vietetään. Ainahan sitä on vietetty, Tapanin päivää. On perinteitä Tapanin ajeluineen ja niin edelleen. Mutta itse päivän merkitys on monille hyvin merkityksetöntä. Tämä on kuitenkin aika vahvaa puhetta meille tänään. Stefanuksen elämän tarina. Minkälainen usko meillä on? Onko se samanlainen kuin Stefanuksella oli? Onko Jeesus meille pelkästään seimeen syntynyt lapsi, jonka takia me vietämme joulua? Vai onko Jeesus saanut kasvaa siihen täyteen miehuuteen meidän elämässä? Olemmeko ottaneet hänet meidän sydämeemme, syntiemme sovittajana? Onko hän meidän kaikkemme tänään? Jos me joutuisimme seisomaan tuossa samassa tilanteessa, missä Stefanus oli, me oltaisiin ihmisten ympäröimänä yksin. Ja nämä ihmiset olisi kivien kanssa ja vihaa täynnä, kun he kohtaisivat meitä. Miten me suhtautuisimme? Miten sinä ja minä, puhun myös itselleni, miten suhtautuisin siinä tilanteessa? Katsotaan kohta Raamatusta, mitä Stefanuksesta sanottiin. Eli Stefanus oli siis syytettynä. Ja mitä hän teki? Oliko hän peloissaan? Vapisiko ääni, kun hän yritti puolustautua itseään? Ei, vaan hän oli täynnä pyhää henkeä. Jumalan sanassa sanottiin niin. Hänestä sanottiin, että hänen kasvonsa loistivat.
loistaisiko meidän kasvot, jos me olisimme tänään tuollaisessa samanlaisessa tilanteessa? Apostolien teot 7:55-60. Mutta täynnä pyhää henkeä hän loi katseensa taivaaseen päin ja näki Jumalan kirkkauden ja Jeesuksen seisovan Jumalan oikealla puolella ja sanoi, katso, minä näen taivaat auenneina ja ihmisen pojan seisovan Jumalan oikealla puolella. Niin he huusivat suurella äänellä ja tukkivat korvansa ja karkasivat kaikki yhdessä hänen päällensä ja ajoivat hänet ulos kaupungista ja kivittivät. Ja todistajat riisuivat vaippansa Saulus-nimisen nuorukaisen jalkojen juureen. Ja niin he kivittivät Stefanuksen, joka rukoili ja sanoi, Herra Jeesus, ota minun henkeni. Ja hän laskeutui polvilleen ja huusi suurella äänellä, Herra, älä lue heille syyksi tätä syntiä. Ja sen sanottuaan hän nukkui pois. Kuinka monesti me rukoillaan niiden ihmisten puolesta, jotka kenties pilkkaavat meitä. Mitä me teemme siinä tilanteessa? Alammeko me samalla tavalla kohtelemaan heitä, miten he kohtelevat meitä? Vai ollaanko me niin kuin Stefanus, Herra, älä lue heille syyksi tätä syntiä. Niin, että meidän kasvot vois loistaa silloinkin, kun tulee puukkoa selkään. Silloinkin, kun meitä katsotaan päästä varpaisiin. Ei meidänkään elämämme aina ole helppoa. Ei ole helppoa kantaa sitä uskovaisen leimaa, mikä se sitten itse kullakin on. Mutta meillä on ollut aikaisemmin vapaus julistaa, todistaa ja kertoa Jeesuksesta. Aina on ollut vastustajia, mutta siitä huolimatta meillä on ollut sananvapaus. Tänä päivänä meidän Suomesta on maailmanlaajuisesti levinnyt tieto siitä, että käydään oikeudenkäyntiä ensi vuoden aikana. Nyt ollaan vielä oltu tutkintavaiheessa Päivi Räsäsen kohdalla. Mutta oikeuteen ollaan menossa siitä, että on siteerattu Jumalan sanaa. Nyt jos koskaan meidän on herättävä. Meidän on noustava rukoilemaan, taistelemaan, etsimään yhä voimakkaammin Jumalan läheisyyttä meidän henkilökohtaisessa elämässämme. Etsimään sitä Jeesuksen läsnäoloa ja Pyhän Hengen ilmapiiriä. Jeesus syntyi seimeen, mutta hän kasvoi aikuiseksi. Hän kantoi meidän syntimme ristinpuulla, jotta meillä olisi iankaikkinen elämä. Ja Stefanuksen elämä, eritoten kuolema, se miten hän suhtautui siinä tilanteessa, niin puhukoon meille vahvasti tänään. Jeesus on meidän kanssamme niin kuin hän oli Stefanuksen kanssa. Ja jos me joudutaan elämässämme ahtaalle, niin muistetaan se, että meidän ei tarvitse olla yksin. Tätä ilosanomaa meidän tulee julistaa. Jumala antoi poikansa Jeesuksen syntyä seimeen, kuolla syntiemme tähden ja nousta ylös taivaaseen. Ja hän antoi meille Pyhän Hengen, joka on meidän kanssamme, joka vahvistaa ja rohkaisee meitä, niin että meidänkin kauttamme tuo Pyhän Hengen valo voisi loistaa, se rakkaus näkyä sinne, missä me kuljemme. Aamen.